Hyvää päivää. Se olisi sitten tiistai ja tänäänhän on 12. päivä elokuuta. Huomenna pitäisi aamusta todella aikaisin lähteä mädiin. Mutta ajattelin nyt lähteä vielä käymään Utajärvellä pizzalla. Kun ajattelin, että testailen, että miten tuo selkä kestää ja muutenkin kun muut on töissä ja kouluissa jo, niin näin lomallahan sitä voi käydä vähän ajelemassa. Ja tässä välissä kovasti kiitoksia kaikille tilaajille ja kaikille jäsenille. Teitä jäseniäkin on jo 18. Ihan mahtavaa, että olette tällä kanavalla mukana. Mä yritin nyt tuossa tutkailla YouTuben asetuksia ja katsotaan, jos me saatais silleen, että jäsenille olisi aina ilman mainoskatkoja nämä videot. Ilmoittakaa, jos se ei toimi, mutta tästä ja aikaisemmasta videosta jo lähtien, niin silloin kun se on members only, niin pitäisi olla ilman mainoskatkoja. Katsotaan miten se toimii. Ja ei muuta kuin lähdetään sitten pizzalle päin. Mutta kiitoksia vielä tilaajille ja jäsenille. Tosi hienoa, että olette tällä kanavalla. Se on suon tietä ja siitä sitten päästään tonne Muhokselle ja sieltä Utajärvelle lopulta. Niin katsotaan millainen reitti tästä on tullut. Mullahan on nyt ihan tosiaan tuossa kun korjailin pyörää muutenkin, niin tuli laitettua toi 14 ja 48 välitykset, niin sitäkin on ihan hauska tässä vähän pidemmällä matkalla nyt koittaa, miltä se tuntuu. Pikkusen tuossa eilen testasin ja tosiaan 100 kun ajelee, niin kierrokset on 5000 suurin piirtein. Onhan ne vähän siellä korkean puolella. Mutta sitten se, että kuinka paljon sitä 100 tulee loppupuoleen edes ajettua. Et itse asfalttitiellä niin monesti tulee pidettyä semmoista 90 kilometriä tunnissa ja sen takia, ettei nuo nappulat sulla alle. Niin. Ja soraa tielläkin, niin ei sitä 100 harvemmin niin saa edes ajellakaan. Niin. Ja jos ajelee, niin se on semmoista, enemmän semmoista hetkellistä kuin jatkuvaa, niin eiköhän sen kanssa pärjätä. Ja jos tietää, että lähtee pidemmälle matkalle, niin mulla on tossa toinen vetopakka. Ja ajattelin, että siihen voisi pistää sen 4-5 takarattaan, niin sitten voisi aina, jos tietää, että lähden jollekin pidemmälle reissulle, niin vaihtaa takapakaan ja siihen sitten välitykset sitä kautta nopeasti. Eturattaan vaihto on vähän työlämpää aina, kun pitää irrotella sieltä sen pultit ja muut, niin voisi olla takarattaan vaihto nopeampi homma. En tiedä. Mut joo, ajellaanpa sinne Utajärvelle päin ja otetaan tosta metsäpätkiltä lisää, kun päästään sinne. Toivotaan, ettei ole tällä kertaa puita kaatunut sinne. Tää onkin ihan hyvä, kun tää selkä on rikki, niin voi vähän tutustua taas tähän ajeluun. Tää niinku huomaa sen verran, että ihan eri lailla taas hetken aikaa ennen kuin unohtuu asiat, niin ajelee niinku jotenkin hyvin paljon rauhallisemmin, niin nyt kun tää selkäkin on vielä kipeä, niin se on hyvä ajella rauhallisesti muutenkin, niin jos nyt sattuisi, että tulisi jotain vastaan ja yllättävää, niin ollaan sitä ainakin niin turvallisella alueella niin sanotusti. Että kyllä se aina alitajuttaisesti vaikuttaa, mutta tosiaan kannattaa aina kuitenkin niin lähteä mahdollisimman nopeasti, kun keho on parantunut, niin koittaa ainakin lähteä pikkusen tutustumaan lajiin uudestaan, että se ei jää mitään pelkoja päälle siitä, että kaatuu tai ajautuu ulos tai törmää johonkin. Niin se on
kuitenkin aika harvinaista, että niin pääsee käymään. Mä vedän nyt täältä vähän kovemmalta pohjalta, niin ei tarvitse tosta mennä. Kattokaas, täälläkin on puita kaatunut. Et kyllä tossa kun oli myrskyä, niin nyt pitää olla näillä metsäteillä tarkkana. Mennään tohon sit tohon. Se ei oo ihan 1 ja 2 puuta, mitkä on kaatunut. Tosiaan noissa männyissä on kyllä nuo juuret, niin aika onnettomat niissä on, että ne helposti kyllä kaatuu. Joo, niin kuin tossakin nyt oli kaatunut, toki se oli nyt kaatunut tuossa tuonne toiseen suuntaan. Et siinä mielessä ei hätiä mitiä, mutta pitää kyllä noiden myrskyjen ja tuommoisten jälkeen niin olla tarkkana sitten täällä metässä kun ajelee, että ei käy hassusti. Karho-oja saavutettu ja nyt sitten heittäydytään täysin tuon DMDn reitin päälle ja katsotaan mitä se antaa. Toivottavasti siellä on jotain uusia pätkiä. Tässä on kyllä niinku koluttu aika paljon näitä ite näitä paikkoja, että en ihan henkeä pidätä, että jotain uutta hirveän hienoa tulisi, mutta katsotaan. Ei oo uimarannallakaan nyt ketään. Kelithän on edelleen ihan hyvät kyllä, että tossa kyllä itekin ajatellut, että pitäisi tässä uimarannalla tulla joskus käymään. Mutta se on autolla yllättävän pitkä matka, pitää kiertää tuota asfalttiteitä pitkin, niin ei pääse tuosta metsän läpi, niin siinä tulee yllättävän paljon kilometrejä. Oi perhan. Kylläpäs siinä tökkäsi joku kivi. Tuli vähän käsille, että nyt en tiedä, että tosiaan iskareita on tässä koittanut säätää. Ja nyt toi kivi tuli tuolta niinku aika nopeasti silleen täks läpi. Että se löi niinku tuntuu, että löi käsille. En tiedä menikö pohjaa iskarit, mutta tuli aika nopeasti tuolta noin, niin saattaa se olla, että nyt on säädöt on niin löysällä mulla tässä näin, että tommoset kiveiskut niin tulee sitten läpi, että pitäisi sitten säätää lisää. Mädissä on nyt sitten tulossa se iskaripaja ja itse ainakin on siellä ihan jeesimässä ja ehkä sitten saa Timolta jotain hyviä vinkkejä, mitä tälle omallekin pyörälle voisi tehdä, että saisi sitä vielä paremman. Etupäähän tässä on se heikko kohta ja siihen on ajatellut, että pistäisi vahvimmat tai jäykemmät jouset keulaa ainakin. Sitten se pitäisi simmata. Nyt mä mietin tässä just, että auttaisiko se jousien vaihto nyt alkuunsa ja sitten siitäkin sen simmauksen myöhemmin. Taitaa olla oikein se ja sama. Jousethan on niinku helppo vaihtaa, kun ne heitetään vaan sinne avatoon putkeen ja heittää uudet sisään. Niin sen pystyy vaikka reissun päälläkin tekemään, mutta eikä me nyt mennä tällä ja sitten tuossa syksyllä jossain vaiheessa käydä sillä TTA-faktorilla. On sinne asiaa kuitenkin sinne Etelä-Suomeen jossain vaiheessa, niin käydä sitten siellä pyörähtämässä. Sen tietää, että se on heti semmonen 500 keikka vähintään, kun sillä käy pyörähtämässä. Mutta nämä iskarihommat on semmosia, että tässä ajamisessa niin sillä on niin aivan älyttömän suuri merkitys sillä iskarin toimivuudella ja semmonen, että millainen iskari sulla on. Jos sä ajat tuossa asfaltilla ja ehkä tällaista tietä, niin sehän on aika sama minkälainen putki siellä on, mutta sitten kun alkaa tulee patikkoa ja muuta, niin siellä se alkaa vaikuttaa pehmeässä hiekassa ja muussa, niin se iskarin toiminta on todella oleellinen osa sitä hommaa. Tänä vuonna tuolla Liimonninkoskella käytyä. Se olisi kyllä ollut semmonen hyvä lähiretkeilypaikka. Siinä on niitä lampaitakin monesti on, mutta nyt jäi välistä kyllä. Ehtihän tuota tietenkin vielä
alkaa nuo viikonloputkin vaan ole aika puukattuja täyteen pitkälle eteenpäin. Mites täällä on vesitila? Vähissä on. Ei kyllä tuossa koskessa koskaan noin vähän ollut vettä. Se vesi on vähissä vähän joka paikassa. Ei ihan ainakaan death-reittiä pitkin nyt mennä, eli tästä lähtee nyt sitten jonkunlainen 300 metrin päästä, niin tää on varmaan yksi niistä, kyllä on tullut ajettua todennäköisesti, mutta ihan mielenkiintoista nähdä, että tosiaan ja vertailla näitä reittysjuttuja sen suhteen, että mitä tää tarjoilee, tää itse reititys, koska se ainakin itselle se on tärkeää, että tulee semmosia hyviä reittejä suoraan. Ei tarvitse aina itse olla piirtämässä sitä, vaan voi luottaa siihen, että se navigaattori tekee sen. Ja tää on nyt mulla tosiaan sillä Offroad Easy asetuksella tehty reitti. En halunnut sillä hardilla lähteä tekemään. Nyt kun tuo selkä sen verran arka vielä, niin parempi vaan ottaa ihan rauhassa nää hommat. Mutta tää on ihan hyvää kovaa pohjasta, ja tietenkin täällä nyt pitää katsoa sitten niitä puita, koska täällä niitä voi olla kaatuneena hyvinkin. Nää ei oo mitään semmosia kovin liikennöityjä teitä, niin ei täällä kannata niinku ottaa riskiä sitten. Nää on kyllä niin mukavia. Näissä on se hyvä puoli, että nää ei pölise ollenkaan, kun tässä on tosiaan otetaan neulasta ja vähän kaikkea muuta osa pinnaa. Se ei oo semmonen pölyn lähde. Postilta soiteltiin, että mulla on tosiaan tulossa taas uusi tälle kännykälle tää latausteline. Se loppu toimimasta. Se ei kyllä ollut sen kolarin seuraus minun mielestä, vaan se oli jo aikaisemmin, että se ei toiminut. Ja laitoin sinne nyt sitten viestiä, että ei toimi, niin tuli samaan tien, että ei mitään, laitetaan uutta tulemaan. Ja nyt se sieltä tulee, niin sopivasti mädiin saa ton uuden latausjutun sitten, niin ainakin kännykässä riittää virta. Meillä on siellä muutakin jännä kokeilu, että DMDn ryhmämoodia tullaan testaamaan siellä vetäjien kesken. Että sen pitäisi sitten näyttää, missä kukakin menee milläkin hetkellä. Ei kaikilla tietenkään ole sitä käytössä, mutta ne kellä on, niin me testataan sitä sitten siellä ja katsotaan muutakin vähän, että miten se toimii. Itsellekin mukava semmoista testata, kun ei ole koskaan testannut. Niin harvalla kuitenkin on toi DMD käytössä. Ainakin omassa kaveriporukassa. Ja siinä on tietenkin se, että hintahan sillä on jonkunlainen. Toki jos se nostaa ihan tuohon Android-tabletille esimerkiksi, niin eihän se, onko se 19 € vuosi tää karttapuoli, mitä se maksaa, niin ei se mikään ihan hirmu hintainen ole, mutta ymmärrän tietenkin sen, että jos ilmaiseen vertaan, niin se on vähän kalliimpia. Sitten odotellaan vielä sitä, että saataisiin se web-planneri, että saa siellä tehty paremmin niitä reittejä, niin sehän alkaa kyllä olemaan todella hyvä siinä vaiheessa, kun se on olemassa. Onhan siellä nyt jo joku olemassa, mutta se ei ole kovin häävi. Ja nyt se on siinä beta-vaiheessa se uusi sovellus, niin, niin se kyllä on varmasti hyvä. Sitten tietenkin pystythän sä tekemään esimerkiksi sillä soralla.fi, sillähän voi tehdä niitä reittejä näppärästi. Tietenkin sen sitten nostaa taas vähän lisää kuluja, koska sekin on maksullinen, niin sit sulla on niinku suunnitteluun oma maksu. Suunnitteluun oma maksu ja sitten sulla on siihen
ajamiseen omaa maksu. Mutta sanoisin, että tämä DMD on kyllä äärimmäisen hyvä. Niin, ja se toki se maastokartan puute, niin sehän on sitten monelle kanssa yksi no-no. Mutta itelle se nyt ei ole semmoinen, mä voin tosiaan käyttää sitten sitä Osmandia tai jotain muuta maastokartta-sovellusta sitten sillä hetkellä, kun tuntuu, että ei muuta reittiä löydy. Niin täällähän on auto. Mitähän täällä? Onko täällä koirien kanssa joku ulkona vai mikä meininki? Se oli tähän Lamun tiellekin tosiaan kylvetty nyt tätä hiekkaa uutta, tehty tienpohja uusiksi, niin se on ennen ollut tämmöistä mukavaa metsätietä ja nyt se on tommosella kovalla, mutta ei sille mitään. Ymmärtäähän sen, että tien omistajat tai käyttäjät tarvii vähän parempaa. Täällä on joku roskiskin ja se on tuohon levi. No, mutta otetaanpa lisää kohta, kun päästään tuonne reitille. Lähdetään tuolla Kirstinän tietä ja sieltä on niin tommonen uusi leikkuu tonne. En oo tuota ajanut, niin ihan mielenkiintoista käydä katsomassa, mitä sieltä löytyy. Tosta pitäisi nyt lähteä vasemmalle jotain. Mutta en oo ajanut sitä ennen. Katsotaan mitä siitä löytyy. Mulla on vahva epäilys, että se ei oo kyllä kovin ei vielä. Se saattaa olla sellainen juttu, että tossa, jos tässä nyt joku näkee jonkun reitin, niin on sitä aika paljon. Menee tässä. Ei perhana. No, ei se auta kun lähtee katsomaan. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Ei auta kun lähtee katsomaan helpompaa reittiä ja ettei vaan satu mitään. Ai. No, käydään katsomassa. Eikä sitä nyt niin pitkästi oo kuitenkaan. Zoomataanpa vähän se. No perään. Sitä olisi varmaan semmonen kilometrin verran. Katsotaan. Mennään hissuksi. Eikä siinä mitään hätää silloin hissuksi mennä. Pyörä saatiin käännettyä, niin ei muuta kuin takaisin tuohon Kirstinän tielle ja ajellaan sitten ihan TET-reittiä ennemmin. Tämä olisi ihan varmasti ajettavissa oleva, jos ei tarvitsisi jännittää selkä. Mutta ei se mitään. Mä ajattelin, että se lähtee vähän isompana tästä, mutta tää on tosiaan joku kelkkareitti pohja, niin sehän on sitten tietenkin kesällä tie, millaisessa kunnossa ne aina on. Saattaa olla vaikka joku suo tai joku muu. Mutta tässä tää DMDn homma tulee, että se ei tosiaan ota huomioon noita kauhean hyvin, että onko se kelkkareitti vai mikä se on se. Siinä on viiva, niin siitä mennään. Ei se haittaa, me ajetaan tätä. Tääkin on ihan hyvä tie ja katsotaan sit kun se tosta kohta uudelleen reitittää, niin mitä se sitten keksi. Tuli uusi reitti ja nythän me mennään tätä TET-reittiä sitten. Eli tässä ei paljon tietenkään sinänsä vaihtoehtoja oo. Tietenkin sitä olisi mielenkiintoista koittaa sitä hard-vaihtoehtoa, että mitä sieltä silloin voi tulla. Mutta niin jätetään se vähän tuohon syksyn päästä, vaikka se hard-vaihtoehto tullaan sitä käymään. Ja ottaa joku kaverikin mukaan, että ei tässä, jos haarilla mennään, että siinä käy silleen, että ollaan jossain oikeesti jumissa.
semmonen kohta, mihin tulee usva. Tää on hienon näköinen tää pelto, kun se on semmosessa usvassa ja ite voipa elää täällä. On sitä muuallakin tietenkin usvaa, ei se pelkästään tämän pellon etuoikeus ole, mutta kuitenkin. Jaha, Utajärvelle päästy. Aina pitää pysähtyä ihastelemaan tätä mahtavaa sauvaa. Ei mikä sääasema tämä nyt oli. Tuolla on jalkapallo nostettu tonne ylös. Tässä laitoinkin justiinsa Honda-miehille viesti, että olispa Honda-mies, niin olisi omasta takaa tämmönen kunnon mahtisauva. Mutta ei, kotarilla ajetaan ja vähän pienemmällä mennään. Mutta ei siitä sen enempää. Lähdetäänpä katsomaan 7 kilometriä matkaa pizzeriaan, niin toivottavasti siellä on lounasaika vielä 2 asti tai jotain. Tunti 20 ajeltu nyt. Kyllä tässä aikaa saa menemään. Mitähän ne on tähän rakentamassa? Muistaakseni kyllä tääkin on ollut tässä koko aika joku rakennus kesken. Niin kauan kun... Tai aina kun tästä on ohi ajanut, niin on vähän tommonen, että jotain tehdään, mutta mikään ei etene. Mutta tosiaan 7 kilometriä ja tästä mennään radan yli ja sitten lähdetään. Toi on kyllä mun mielestä asfalttitie tuolla radan toisella puolella. En ihan varma siitä oo. Tuossa radan... Oho, nyt sieltä tulee juna justiinsa vissiin. No mistähän suunnasta se tulee? Tossa tosiaan menee rataa pitkin ihan hauska tie. Ja sieltähän se tulla tupsahtaa ja mennään tähän näin näkyy. Tossa on radanvarsitie menee tossa, niin sekin on ihan kiva ajaa. Joo, siinä mennään nyt sitten. Tää menee varmaan Kuopioon. Tuo reitti. Tai tuo juna. Kyllä on hyvä, että on tämmöset puomit. Tarkkana saa olla. Kyllä ne aika lujaa menee nuo junat. Siinä ei kauan tarvitse ihmetellä, kun se hujahtaa ohi tuolla jo taajama-alueella. Minkälaisen lenkin tämä nyt taas oikein tekee tässä? Se olisi ollut niinku ihan tässä tuon tien varressa ja nyt sitä ajellaan taas täältä pitkin poikin. Ei se haittaa. Kirkko. Mopoja olisi siellä Saleen pihaa täynnä. Sillä lailla, että koulun pihalle ei mopoilla saa mennä. Mikä Utajärven? Tuo oli se, mistä sanottiin, että ei kannata mennä. No tulepa nyt sillä. Se oli tämä Odost, mitä mä ajattelin, että mä käyn testaamassa. Mistä tänne mennään sisälle? Varmaan jostain tuolta noin. Päästiin syömään. Tämmönen buffetti annos. Siinä on perunaa, lihaa, pizzaa, lasagnea, salaattia. Voisi ottaa pizzan, mutta omistaja oli sitä mieltä, että buffetti on parempi, niin otettiin nyt se. Lähdetään syömään. Otetaan tuosta kotimatkalla mielipide, mitä maistuu. Vähän lähdin hakemaan tosiaan sitä Utajärvi Special pizzaa, mutta sitten se tuntui olevan niin hankala sitä tilata siinä, kun kysyin, että haluttiin myydä tuo buffetti, jonka täysin ymmärrän, että sitä ruokaa siinä oli. Ja itekin tossa olin ainut tossa, ketä siinä söi tällä hetkellä.
tiedä, siellä varmasti oli muita niin sitten käynyt päivän aikana varmasti paljonkin, mutta kello on nyt sitten tietenkin 2, niin se on eri asia. Mutta eipä siinä. Buffettikin oli ihan hyvää, mutta se on aina kun tulee sitten tolleen buffetti tai lounasajan loppupuolella siihen paikalle, niin sit se on vähän kylmää ja vähän kuivaa ja muuta, niin sillä mä olisin halunnut ehkä sitten niin maistaa sitä ihan oikeeta ruokaa tai oikeeta pizzaa, mikä he oikeasti rakkaudella tekee. Kahvila puoli oli aika tyhjä, siinä tuli porukkaa kyselemään, tultiin kahville. Tai ei siellä ollut muuta kuin trippiä hyllyssä, niin ei siinä niinku ainakaan mitään pullaa ja muuta kannata mennä syömään sitten, jos se... En tiedä tietenkään onko heille aamusi sitten, mutta olisi aika ihme, jos kaikki olisi mennyt kello 2 mennessä, ettei yhtään pullaa enää jäljellä. No, tulipahan käytyä koittamassa ja seuraavalla kerralla sitten joku toinen paikka taas. Jokainen mutka, jokainen tie on pala tarinaa, se eteenpäin vie. Liekki palaa, kauas kutsuu, horisontissa maisema muuttuu. ADVC on matkalla sinne, ei mikään tunne, oot tätä parempi vaikka tie vie minne. Kun ADVC pyöränsä käynnistää ja pihalta pois ajaa, on seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä, joten nauti